Okei, nyt me pyörätään tästä toi 2 Pixie Wingsin voittaja. Laitetaan sit on ympäri pyörimään. Onnittelut sieltä Lepuskille. Jes. Käydään antamassa näin sille. Okei, no niin. Tässä on meidän voittaja. Laitetaan tällainen Pixie Wingsit. Onnittelut vielä giveawayn voitosta. Noniin, yes. Ja sit mennään videon pariin. Okei, kiitos tosi paljon Kultaiselle Megikselle, kun antaa mulle 100 Bronze ja Treasure Chestia tätä videoa varten. Kiitos erittäin paljon. Jees, okei, mennäänpä avaamaan nää. Okei, moikka taas kaikki katsojat. Tervetuloa katsomaan uutta videota. Tässä videossa mä aletaan avata 100 Bronze Treasure Chestia ja 50 per naama. Ja tässä on mun kaveri. Yo, Wizards. Okei. Otas noin sun 50 Bronze Chestia, aletaan avaa niitä. Okei, lähdetään sitä avaamaan. Okei, sillä väliin kun mä valan taas näitä chestejä, mä kerron teille tästä uudesta kivestä. Mä kivetään 2 Demon Wingsia yhdelle onnekkaalle pelaajalle. Miten osallistua? 1. Tilaa mun kanavaa. 2. Tykkää tästä videosta. Ja 3. Kommentoi sun pelinimi alas. Giveaway päättyy kun mun kanava saa 500 tilaajaa. Onnea kaikille. Okei, nyt mä oon avannut 25 chestia. Missä kohtaa sä oot? Meikäkin on 25 tällä hetkellä. Okei, jatketaan nää vikat vielä tästä. Jep. 20 ja... Taas eeppinen! Okei, kuinka paljon tää on? Okei, 50 vielä, ei paha. Mä sain äsken XXXX. Kuinka paljon ne on? Vissiin, no tällä hetkellä. Okei, no okei 600. Ei mut no, se on hyvä. Mä saan ite just tää White Spike jo popin, mutta tääkin on aika huono. Sekin on 60 pitää. Jos saa mitään legendaarista sit tekee, sit saa profittia. Claymore, come on. Ui! Vielä yksi. Kuinka paljon ne on? Mikä nää tässä oli jotain 500, Okei, vikat 2, please. Okei, sit on viimeinen. Okei, tästä legendaarinen. Ei tullu, okei. Tässä on se mitä mä sain. Tässä on aika paljon. Nää Templar Roofit, nämä on ihan hyvin, ja varmaan jotkut näistä aseista, mutta mun mielestä suurin osa tässä oli vähän roskaa. Ite en suosittele käyttämään gemejä ja bytejä noihin bronzesesteihin, et se ei oo ehkä paras tapa tehdä mitenkään profittia, koska se on vaan tuuristi, et saaks legendaarista. Siis, mun meikä ainakin niinku tällä kertaa, mulla tuli kyllä aika hyvät. Joo, no se on just tuuristi. Kiitos kun katsoit videoa, moikka!